No se on aina kiinnostunut. Olen pitänyt katsoa YouTubesta, mutta en ole vielä kerinyt katsoa. Jotain kemiallistahan niille ehkä sit kuitenkin on pitänyt tehdä. Jaa, en tiedä, jotenkin murskaamalla. Ehkä se jotenkin pehmennetään ja sitten, että se liukenee paremmin, jauhetaan ikään kuin pienemmäksi. En ole ihan varma. Ei mitään käsitystä. Se on varmaan koneella sitten tehty. Et en tarkemmin osaa sanoa, mutta...